Sunnuntaina järjestettävät Euroopan parlamentin vaalit on etukäteen ristitty historiallisen tärkeiksi vaaleiksi, ja kun katsotaan maailmanpoliittista tilannetta, niin näin varmasti asianlaita on. Meillä on Euroopan unionin sisällä suuria jännitteitä jäsenmaiden välillä erityisesti liittyen talouspolitiikkaan, mutta myöskin pakolaispolitiikkaan. Euroopan ulkopuolella suhteet Venäjään ovat tällä hetkellä poikkeuksellisen huonolla tolalla, ja lisäksi myöskin perinteisesti erittäin tärkeät suhteet Yhdysvaltoihin ovat olleet koetuksella viime vuosina. Euroopan unionissa Euroopan parlamentilla on lainsäädäntövaltaa ja budjettivaltaa käyttävänä elimenä tärkeä rooli, kun mietitään esimerkiksi ilmastonmuutoksen vastaisia toimia Euroopan sisällä. Parlamentti voi osaltaan ohjata varoja esimerkiksi ilmastokestävään työhön, ohjata kulutuskäyttäytymistä ja muuta eurooppalaisilla normeilla ja säädöksillä. Kansainvälisessä politiikassa Euroopan parlamentti ei ole aivan keskeinen toimija Euroopan unionin sisällä, mutta se voi omilla kannanotoilla ja muilla myöskin aktiivisesti olla mukana muodostamassa sitä politiikkaa, jota Eurooppa sitten jatkossa maailmanpolitiikassa näyttelee.